85 vuotta sitten, syyskuun 17. päivänä vuonna 1939, Puna-armeija hyökkäsi Puolaan. Saksalaiset olivat hiukan yli 2 viikkoa aikaisemmin aloittaneet sotatoimet ja edenneet syvälle Puolan alueelle. Maan tilanne oli hyvin vaikea, ja vaikka Ranska ja Iso-Britannia olivat Saksalle julistaneetkin sodan, merkittävää apua ei siltä suuntaa oltu saatavilla. Kun 17. syyskuuta Puna-armeija liittyi sotaan, oli selvää, että Puolan päivät olivat luetut. Puolan tilanne oli ennen toista maailmansotaa ollut hyvin vaikea, ja vaikka sillä oli puolustusliitto Romanian kanssa ja liitto myöskin Iso-Britannian ja Ranskan kanssa, sen sotilaallinen asema oli hyvin vaikea. Kun saksalaiset aloittivat hyökkäyksen syyskuun 1. päivänä, niin jo siinä tilanteessa Puolan asema oli vaikea. Nimittäin nykykarttaa jos katsoo, niin Puola näyttää kovin erille kuin mille se näytti vuonna 1939, ja sotilaallisessa mielessä pelkästään Saksaa vastaan käytävän puolustussodan osalta puolalaisten asema oli hankala. Pitkä länsiraja oli oma lukunsa, mutta muistettavaa on se, että tuolloin Saksaan kuului myöskin Itä-Preussin alue, pääasiassa siis nykyisen Kaliningradin eli saksalaisittain Königsbergin alue. Puolan oli vaikea puolustautua tällaista hyökkäystä vastaan, ja nämä hankaluudet olivatkin tiedossa. Puolan suunnitelmat osaltaan perustuivat siihen, että se pystyisi lännessä viivyttämään ja hidastamaan Saksan etenemistä ja käyttämään sitten suurta maantieteellistä kokoaan puolustuksen järjestelyyn. Tässä olennaista olisi myös se, että Ranska ja Iso-Britannia omalta osaltaan osallistuisivat sotaponnisteluihin. Mutta sitten kävikin niin, että mahtava itänaapuri hyökkäsi. Taustalla tässä katastrofaalisessa tilanteessa oli se, että elokuun 23. päivä saksalaiset ja venäläiset olivat solmineet niin sanotun Molotov-Ribbentrop-sopimuksen. Sen salaisessa lisäpöytäkirjassa saksalaiset ja venäläiset olivat jakaneet väliin jääneet Itä-Euroopan alueet etupiireihin, joiden osalta ne tunnustivat toiselle etuoikeuden tehdä siellä asiat parhaaksi katsomallaan tavalla. Kun esimerkiksi Viro ja Suomi olivat Neuvostoliiton etupiirissä, niin Puolan kohtaloksi tässä tuli puolestaan se, että maa päätettiin jakaa näiden kahden maan välillä. Saksa aloitti sotatoimet tosiaan 1. syyskuuta ja Puna-armeija seurasi perästä sitten 17. syyskuuta. Tätä ennenhän, siis ennen Molotov-Ribbentrop-sopimusta ja sodan alkua, Neuvostoliitto oli itse asiassa neuvotellut sekä Ison-Britannian että myöskin Saksan kanssa siitä, kuinka turvallisuusjärjestelyt tultaisiin toteuttamaan, ja näissä yhteyksissä Moskova oli itse asiassa tarjonnut sitä, että se lähettäisi 1 000 000 sotilasta Puolaan turvaamaan Saksan aggressiota vastaan. Puolalaisille tällainen ei ollut kelvannut, ja syyt olivat hyvin ymmärrettäviä. He pelkäsivät sitä, että jos maahan 1 000 000 puna-armeijan sotilasta päästetään vapaaehtoisesti, niin ne eivät välttämättä, siis todennäköisesti tulisi koskaan sieltä vapaaehtoisesti kuitenkaan lähtemään. Baltian suunnallahan Neuvostoliitto sittemmin pakotti tällaisiin järjestelyihin hyvin tunnetuin seurauksin. Mutta puolalaiset olivat siis jääneet tilanteeseen, josta heitä uhkasi Saksa lännestä, ja idässä oli heidän näkökulmastaan vähintäänkin epäilyttävä suurvalta. Ja kun Molotov-Ribbentrop-sopimus sitten tuli kaiken kansan tietoisuuteen elokuun 23. päivä, niin vaikka ei tästä salaisesta lisäpöytäkirjasta tiedettykään, niin kyllä Itä-Euroopan maissa ymmärrettiin, että nyt ei ole hyvä tilanne. Saksa ja Neuvostoliitto ovat löytäneet toinen toisensa, ja tämä voi tarkoittaa ikävyyksiä välijääneille maille. No, kun Puola sitten ryhtyi puolustautumaan Saksan hyökkäystä vastaan, niin käytännössähän se joutui vetäytymään, mutta toivoa sodan lopputuloksesta ei oltu kuitenkaan menetetty, ja puolalaiset taistelivat urheasti. Neuvostoliiton hyökkäystä idän suunnalta pelättiin, mutta sitä ei varsinaisesti odotettu.
Ja tästä syystä johtuen sitten Puna-armeija kun hyökkäsi idän suunnalta, niin se oli itse asiassa tosiasiallisesti yllätyshyökkäys Puolan näkökulmasta. Maan asevoimille annettiin tässä tilanteessa määräys vetäytyä ja idän uhan osalta ainoastaan sellaisissa tilanteissa ampua takaisin, kun se olisi välttämätöntä itsepuolustuksen takia. Kuitenkin itäisillä alueilla syntyi taisteluita, paikoin aika laajojakin, koska tuossa vaiheessa 17. syyskuuta Puolan armeijan komentojärjestelmä ei enää toiminut kunnolla. Saksa oli iskenyt maata vastaan ankarasti ja ilmavoimat pommittaneet radio- ja puhelinyhteyksiä poikki, niin kaikki puolalaiset yksiköt eivät saaneet määräystä aloittaa vetäytyminen, vaan itäisellä alueella taisteltiin. Puolalaisille ei kuulunut vaihtoehtoihin se, että oltaisiin luovutettu vaikeassakaan paikassa, ja niinpä paikoin nähtiin taisteluita. Kuitenkin Puolan armeija ryhtyi pääosin vetäytymään kohti Romanian ja Unkarin rajaseutuja. Hyökkäystä seuraavana päivänä myöskin Puolan hallitus siirtyi Romanian alueelle ja antoi määräyksen, että antautuminen on kiellettyä, joukkojen on vetäydyttävä Ranskaan, käytännössä siis kohti Romanian ja Unkarin rajaseutuja. Kun katsotaan toisen maailmansodan ensimmäistä viikkoa, niin itse asiassa nämä sotatapahtumat Puolan suunnalla eivät sinänsä yllättäneet puolalaisia. Saksa hyökkäsi sieltä, mistä Saksan odotettiinkin hyökkäävän, ja Puolan viivytystaistelut sujuivat kutakuinkin sillä tavalla kuin oli suunniteltu, joskin saksalaiset etenivät nopeammin ja syvemmälle kuin mitä oli toivottu. Ranska ja Iso-Britannia myöskin julistivat nopeasti Saksaa vastaan sodan, ja tämä loi toivoa siitä, että Puola voisi vielä jollakin tavalla selvitä tästä. Yleinen ymmärrys toisesta maailmansodasta on se, että kun Puolaa vastaan hyökättiin ensin lännestä ja sitten idästä, niin maa tosiasiallisesti jäi yksin. Se on totta, että puolalaiset eivät saaneet haluamansa ja toivomansa apua, mutta aivan tumput suorina eivät ranskalaiset ja britit kuitenkaan seisoneet. Nimittäin Saarinmaan offensiivi, Saarinmaan hyökkäys käynnistyi Ranskasta Saksan alueelle pian toisen maailmansodan alkamisen jälkeen. Kuitenkin tämä Saarinmaan hyökkäys oli hyvin rajoitettu operaatio. Suunnitelmissa oli ollut se, että sotaan olisi osallistunut vähintäänkin 40 divisioonaa. Näistä kaikki eivät sitten edes rajaseudulle siirtyneet, ja joukot, mitkä ylittivät Saksan rajaan, niin etenivät verrattain vaatimattomasti sille suunnalle, eikä hyökkäystä ja sillanpäätä ryhdytty suuremmin laajentamaan. Ranskalaiset siis tekivät tällaisen rajoitetun hyökkäyksen Saksaa vastaan, jonka suunnitelmissa oli tavoite se, että Saksa joutuisi vetämään joukkoja idästä länteen ja olisi pakotettu puolustautumaan lännempänä, ja tämä olisi sitten helpottanut painetta Puolan suuntaan. Mutta rajoitettu Saarinmaan offensiivi, mikä myöskin nopeasti pysäytettiin, ei tuonut puolalaisille sellaista helpotusta, ja Saksan ei tarvinnut tässä vaiheessa millään tavalla oikeastaan reagoida idässä siihen, mitä lännessä tapahtui. Ja niinpä hyökkäys sitten puolalaisia vastaan eteni nopeasti, ja kun 17. päivä syyskuuta Puna-armeija liittyi sotatoimiin, niin noin vuorokaudessa joukot olivat edenneet syvälle Puolan alueelle. Tässä tietysti perussyynä oli se, että kun Puna-armeija hyökkäsi, niin Puolan asevoimille annettiin määräys vetäytyä ja taistella ainoastaan silloin, kun se oli itsepuolustuksen kannalta tarpeellista. Romanian sillanpää oli tärkeä osa Puolan suunnitelmia siinä tilanteessa, jossa maan puolustaminen osoittautuu mahdottomaksi. Tämä Romanian sillanpää sijaitsi Puolan kaakkoisalueella, nykyiseen Ukrainan kuuluvalla alueella. Ja ajatuksena oli se, että mikäli maan puolustus kävisi mahdottomaksi, niin asevoimat vedettäisiin tämän Romanian sillanpään kautta sitten turvaan naapurimaan tai naapurimaiden alueelle.
Ja näinhän siinä sitten kävi. Puolan asevoimat aloittivat itse asiassa vetäytymisen kohti Romanian sillanpäätä jo ennen tämän puna-armeijan hyökkäystä. Ja siinä vaiheessa, kun puna-armeija liittyy kinkereihin, niin annettiin yleinen määräys vetäytyä sinne. Tämä Romanian sillanpää, siihen liittyy sellainen mielenkiintoinen poliittinen yksityiskohta, että Romanialla ja Puolallahan oli olemassa puolustusliitto, mutta Puola ei koskaan aktivoinut tämän puolustusliiton vaatimuksia, koska he halusivat itse asiassa pitää Romanian tällaisena puolueettomana maana ja sitä kautta konfliktin ulkopuolella, joka itse asiassa mahdollisti nimenomaan sen, että tällainen vetäytymisoperaatio voitiin sitten suorittaa. Mutta vaikeassa tilanteessa kahden suurvalta-armeijan painostuksessa ja sitten kommunikaatioyhteyksien ollessa hajanaisia ja puutteellisia, niin tämä vetäytyminen ei kuitenkaan onnistunut siinä laajuudessa kuin Puolan sodanjohto olisi sitä toivonut. Mutta käytännössä tämä Romanian puolueettomuus yhdistettynä taustalla olevaan puolustusliittoon ja asevoimien osittain onnistunut hallittu vetäytyminen tarkoittivat sitä, että Puolan asevoimista kuitenkin verrattain suuria joukkoja sotilaita pääsi siirtymään puolueettoman maan alueelle, ja sieltähän sitten tämä tarjosi työkalun Puolan pakolaishallitukselle, joka piti sen mukana sitten maailmanpolitiikassa toisen maailmansodan loppuun saakka. Vaikka epätoivoinen vastarinta ja taistelut jatkuvat Puolassa lokakuun puolelle, niin Neuvostoliiton liityttyä sotaan tilanne oli aika lailla selvä ja Puolan puolustus romahti nopeasti. Tässä on kuva neuvostojoukkojen paraatista Lvivin kaupungista, joka siis sijaitsee nykyisen Ukraina-alueella. Se pidettiin 28. päivä syyskuuta. Tuossa vaiheessa ei ollut enää sellaista yhtenäistä laajaa vastarintaa Puolan alueella, vaan Puolan asevoimat kykenivät enää paikallisesti alueelliseen vastarintaan, samalla kun joukot parhaansa mukaan yrittivät vielä poistua maasta. Puna-armeijan mukana tuli myöskin miehitysvalta. Tässä on Lvivin komendantin antava määräys kaupungin asukkaille. Toisena allekirjoittajana on sitten sotilaskomissaari Politrukki. Tässä annetaan ilmoitus siitä, että Lvivin kaupungissa toteutetaan sotatilalainsäädäntöä ja julistetaan ulkonaliikkumiskielto, joka on voimassa kello 8 illalla aamu 7 saakka. Samalla myöskin annetaan määräys siitä, että kaikki tuliaseet ja lähitaisteluaseet on luovutettava uudelle hallinnolle ja ulkona liikkumiskiellon tai tämän aseesta riisuntamääräyksen tottelemisen rikkomisesta siitä rangaistaan sitten sotatilalainsäädännön mukaisella tavalla. Mitä tämä käytännössä tarkoitti, niin se tarkoitti sitä, että hyvin nopeasti kävi selväksi, että venäläiset eivät kainostelleet siinä, että jos pienintäkään vastarintaa tai sääntörikkomuksia tuli, niin tällaisen syyllistyneet hyvin helposti sitten ammuttiin suoraan paikan päällä tai ammuttiin ilman oikeata oikeudenkäyntiä, vaan tällaisen nopean tuomiokäsittelyn kautta. Samalla myöskin annetaan määräys siitä, että kaupankäynnin ja työpaikkojen ja muiden täytyy toimia aivan normaalilla tavalla. Ja uuden neuvostohallinnon myötä myöskin aletaan järjestämään tällaisia väliaikaisia järjestyskaarteja turvallisuuden ylläpitämiseksi. Puna-armeijan mukana siis propagandasta huolimatta ei tullut mitään suojelua saksalaista vihollista vastaan tai alueen väestön vapauttamista, vaan vihamielinen ja väkivaltainen miehityshallinto. Virallisessa propagandassa Moskova luonnollisestikin esitti asian aivan toisenlaisena. Tässä on seuraavana vuonna julkaistuja postimerkkejä, niistä kuvia, missä juhlistetaan tätä 17. syyskuuta 1939 aloitettua hyökkäystä. Siinä kerrotaan, kuinka Puna-armeija on vapauttanut veljet ja siskot Länsi-Ukrainassa ja Länsi-Valko-Venäjällä. Puolasta ei puhuta mitään. Se, mitä venäläiset tekivät virallisessa propagandassaan, niin oli, että he vapauttivat nämä
lännempänä olleet valkovenäläiset ja ukrainalaiset alueet ja sillä hyvä. Puolaa ei näissä yhteyksissä enää sitten muisteltu. Puola maksoi tästä hyökkäyksestä karmean hinnan. Itse asiassa varsinaiset taistelutappiot olivat verrattain vähäisiä kokonaistuhoihin nähden, hyvin pitkälle seurasta siitä, että puolalaiset itse totesivat, että nyt pitää vain pyrkiä järjestäytyneesti vetäytymään. Varsinaisissa taistelutoimissa sai surmansa, haavoittui ja katosi arviolta 23 000-27 000, ehkä vähän enemmän puolalaisia sotilaita. Mutta mitä tämän ohella sitten tapahtui, niin Puna-armeija ja sen perässä seurannut NKVD syyllistyivät joukkomurhiin ja teloituksiin. Katynin verilöyly on näistä tunnetuin, missä NKVD murhasi arviolta noin tai vähintäänkin 22 000 puolalaista upseeria, älymystyn edustajaa ja muuta sen sellaista, mutta itse asiassa näitä joukkomurhia tapahtui muitakin. Paikoin esimerkiksi, kun Puolan asevoimien yksiköitä antautui, niin saatettiin ampua kaikki upseerit siihen paikalle. Ja ylipäätään Puna-armeija surmasi tuhansittain, tai siis viisinumeroisen määrän puolalaisia sotilaita ja sotavankeja. Itse asiassa siinä vaiheessa, kun Puna-armeija hyökkäsi Puolaan, niin Neuvostoliitto lakkasi tunnustamasta Puolan valtion olemassaoloa. Myöskään mitään virallista sodanjulistusta näiden kahden valtion välillä ei tapahtunut, ja tämä osaltaan kytkeytyy sitten siihen, että Puna-armeijalla ei ollut intressejä noudattaa mitään sodankäynnin lakeja, koska eihän vastassa ollut minkäänlainen laillinen armeija. Näihin tunnettuihin verilöylyihin, Katynin verilöyly näistä tärkeimpänä, niiden varjoon jää se, että vähintäänkin samaan verran puolalaisia sotavankeja murhattiin aika lailla paikan päällä. Venäläisiä ei usein kiinnostanut vankien ottaminen, jotenka antautuneet vain surmattiin. Eli erilaisissa taistelutoimiin liittyvissä, niiden jälkeisissä tai pian toteutetuissa joukkomurhissa ja teloituksissa menehtyi kymmeniä tuhansia puolalaisia. Siis Katynin verilöylyn ovat kuulleet hyvin monet, mutta vähintään saman verran kuoli pienemmissä ja vähemmän tunnetuissa verilöylyissä. Kaiken kaikkiaan sotatoimien aikana, pian sen jälkeen ja neuvostohallinnon aikana sitten ennen Saksan hyökkäystä vuoteen 1941 saakka vangittiin ja karkotettiin 400 000 550 000 puolalaista. Näistä noin tai vähintäänkin 100 000 tosiaan oli sitten jo sodan päätyttyä vangittuja siviilejä. Näistä monet sitten kuolivat vankeudessa, kuolivat sitten karkotuksessa Neuvostoliiton alueella ja niin edelleen. Inhimilliset tuhot olivat siis todella suuria. Neuvostoliitto ja Saksa neuvottelivat uuden rajasopimuksen taisteluiden vielä ollessa käynnissä, ja kun Puola oli sitten jaettu uuden sopimuksen mukaisella tavalla, niin saksalaiset ja venäläiset saattoivat toinen toisiaan onnitella. Homma oli hoidettu, Molotov-Ribbentrop-sopimus, jonka myötä Itä-Eurooppa oltiin jaettu kahden suurvallan välillä, niin sen osalta ensimmäinen siirto oli tehty. Puola oli kadonnut maailmankartalta. Se oli jaettu Saksan ja Neuvostoliiton kesken. Kiitoksia mielenkiinnosta. Laittakaa kanava seurantaa ja tuttuun tapaan lopussa sitten taas videoita, jotka liittyvät aihepiiriin.